Hirvee. Tuli tilattua tuossa juhannuslimujen täydennystä. Joten eiköhän esitellä ne. Tämä saattaa tulla nyt muuten yllätyksenä, mitä täällä buketissa on. Puoli litraa nelikymppistä viruvalkea. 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 Oho, puoli litraa nelikymppistä viruvalkea. Kappas kehveliä. Puoli litraa nelikymppistä viruvalkea. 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 Mikäs täällä on? Puoli litraa nelikymppistä viruvalkea. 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 Ui saakeli, mikä täällä nelikymppistä. Puoli litraa nelikymppistä viruvalkea. Ui ui. Puoli litraa nelikymppistä viruvalkea. Puoli
Puoli litraa 40 Viru Valkea. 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 Ja viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, puoli litraa 40 Viru Valkea. Noin, semmoiset oli juhannuslimutäydennykset. Eiköhän näillä ja nulla entisillä pärjää juhannuksen juuri ja juuri ehkä. Mutta jotta ei juhannuslimujen esittely olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni lemon isetea. Oi. Tekipäs se höpyä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.